Kirkasvetisen lammen syvyyksistä saapuu kala, puronieliä. Kenties kaunein kala, joka Suomen vesistöissä ui, vaikka onkin vieras laji. Puronieliä on kotoisin Pohjois-Amerikan itäosista. Kala on maukas ja kalastajien suosiossa. Siksi sitä on istutettu monin paikoin Suomeen. Kesä on päättymässä nieriöiden kotilammella. Syksy tuo ruskan sävyt puiden lehtiin. Ja samat sävyt näkyvät myöskin nieriöissä. Puiden lehdet värisevät tuulessa ja tippuvat yksi toisensa jälkeen maahan. Osa niistä päätyy nieriöiden lampeen. Lehtiä on niin paljon, että paikoin ne pimentävät taivaan. Pinnalla tuulen mukana liikkuvat lehdet saavat monet kalat aroiksi, kuten tämän reviiriään kiertävän urosnieriä. Kelluvat lehdet eivät pitkään pysy pinnalla, vaan vajoavat hetken päästä pohjaan. Lehdet tarjoavat vastasyntyneille kalanpoikasille erinomaisia piilopaikkoja. Puronieliöiden kanssa lammessa asustaa myös taimenia. Monilla taimenilla on hyvin puronieliämäisiä piirteitä, kuten esimerkiksi vatsaevien valkoiset reunukset, kuten tässä kuvassa näkyy. Taimen ja puronieliä voivat risteytyä keskenään. Syksy on kiireistä aikaa lammen kaloille. Niin taimen kuin puronieliäkin kutevat syksyllä. Näilläkin taimenilla on selvästi lisääntyminen mielessä. Sanotaan, että nieriä aggressiivisempana lajina syrjäyttäisi taimenen monessa pikkupurossa. Tässä lammessa tuntuu taimenet ja nieriät elävän kuitenkin sulassa sovussa. Lammen kylmässä vedessä elää paljon vesikirppuja. Ne ovat erinomaista ruokaa kalan poikasille, mutta isommille kaloille niistä ei ole ravinnoksi. Nuoret puronieriät tonkivat mielellään lammen pohjasta vesiperhosen toukkia. Järvikatkat ovat myös nieriöiden herkkua. Tämän tietävät myös perhokalastajat. Usein nieriä kalastetaan katkarapujäljitelmällä. Kesällä nieriälle kelpaa myös monenlaiset pintahyönteiset. Kala murskaa taitavasti suussaan vesiperhosen kotelokopan ja sylkee syötäväksi kelpaamattomat palaset pois. Kasvaakseen kookkaaksi
Nieriän on jossakin vaiheessa siirryttävä kalaravinnon käyttöön. Silloin saattaa nieriän poikanenkin jäädä isomman nieriän saaliiksi. Suurien puronieriöiden mahoista on löydetty jopa sopuleita. Puronieriät valmistautuvat kutemaan. Isoimmat kalat valtaavat parhaat paikat syvemmästä vedestä. Kala voi hyvissä olosuhteissa Suomessa saavuttaa jopa kilon painon 3-4 vuoden ikäisenä ja parhaimmillaan kala voi painaa reilusti yli 2 kiloa. Kanadasta tiedetään pyydetyn yli 6 kilon painoinen puronieriä. Puronieriä on lyhytikäisin lohikalamme ja elää 6-7 vuotiaaksi. Nieriä naaraat kaivavat sorapohjalle kutukuoppia. Lisääntyminen tapahtuu tällaisen kuopan yläpuolella. Mahdollinen kutupari on saapunut kuopalle. Tilanne ei kuitenkaan johda mihinkään. Mahtaakohan koiraan suun aukominen olla jonkinlainen merkki turhautumisesta? Kutukuoppia on kaikkialla ja kaloja kertyy yhä lisää paikalle. Jostain saapuu yksinäinen taimen. Kala ihmettelee hetken ja ui sitten kutevien nieriöiden luokse. Tällaisessa tilanteessa saattaa tulla erehdys sulhasesta tai morsiammesta. Valmiin kutukuopan kohdalla on paljon liikennettä. Useimmat kalat uivat ohitse, mutta lopulta yksi pysähtyy kuopan päälle. Heti perään saapuu myöskin koiras. Naaras viuhtoo pyrstöllään pohjan soraa. Molemmat kalat ovat selvästi kiinnostuneita toisistaan. Kutu voi käynnistyä koska tahansa. Mutta jostakin syystä hetken päästä tilanne raukeaa ja kalat poistuvat paikalta. Hyvä kuoppa ei kuitenkaan jää tarpeettomaksi. Pian toinen pari tulee yrittämään onneaan siihen. Kun katselee lammen pintaa ja siellä olevia risukoita, niin ei voisi arvata, millainen värikäs näytelmä pinnan alla on käynnissä. Rannan risukossa käy kuhina. Enimmäkseen täällä on paikalla pienempiä puronieriöitä. Keskenkasvuiset koiraat, joilla vielä näkyy poikasraidoitustakin, yrittävät houkutella naaraita kutemaan. Naaraalla on kaivettuna kutukuoppa risujen ja oksien alla. Kaksi keskenkasvuista koirasta kilpailee naaraan suosiosta.
Yleensä koiraat tulevat sukukypsiksi jo 2-vuotiaina, naaraat vuotta myöhemmin. Uusia yrittäjiä saapuu jatkuvasti paikalle ja aina joku koiraista onnistuu pääsemään naaraan kanssa parittelemaan. Pieni koiras joutuu tyytymään katselijan osaan. Taustalta saapuu paikalle isompi koiras ja hätyyttää pikkukoiraan tiehensä ja valtaa kutukuopan. Kutuasuinen puronieriä vetää vertojaan koralliriuttojen upeille kaloille. Syvemmällä yksi naaras on innostunut kaivamaan kutukuoppaa. Kala touhuaa kuin pienen raivon vallassa putsatessaan paikkaa kudulle sopivaksi. Puuha on tarkkaa, että saadaan kaikki syksyn lehdet pois ja puhdas sora esille. Kun työ on valmis, naaras poistuu paikalta, kenties etsimään sulhasta. Komea koiras on tarkkaillut naaraan touhuja vesikasvuston takaa ja saapuu nyt paikalle. Taustalla naaras huomaa, että koiras on hyväksynyt kutupaikan ja lähtee lipumaan sitä kohti. Kohta saa alkunsa uusien puronieriöiden sukupolvi. Puronieriöiden maailma on oksien, risujen, vesikasvien ja puiden lehtien sekalainen viidakko. Tämä nieriöiden viidakko on kohta joutumassa talven kouriin. Paksu jääkansi tulee peittämään koko lammen. Siitä huolimatta kalat saattavat jatkaa kutemista vielä jään allakin. Puronieriä on niitä harvoja kaloja, joka myöskin kasvaa talvella. Se onkin tärkeää näin lyhytikäiselle kalalle.